Terve vaan kaikille. Mä olen nyt täällä Meikon luonnonsuojelualueella Kirkkonummella ja tehdään pieni rundi tällä kertaa täällä. Tänään yhdistetään tähän pikkasen tämmöistä historianäkökulmaa. Tämähän on myös nimittäin osa muinaista Porkkalan vuokra-aluetta, eli toisen maailmansodan jälkeen tämä kuului Neuvostoliitolle joksikin aikaa. Ja tarkoitus on etsiä nyt muutama bunkkeriraunio, joita täällä alueella pitäisi olla aika paljonkin. Ja käydään vähän katsomassa, missä kunnossa ne on tällä hetkellä. Tosiaan jatkosodan jälkeen syksyllä 1944 niin Suomen piti vuokrata tämä Porkkalan alue Neuvostoliitolle. Vuokra-aika oli alun perin 50 vuotta. Ja tällä alueellahan oli varmaan Neuvostoliitolle niin kuin kaksi tämmöistä strategista sotilaallista tarkoitusta. Eli ensinnäkin tietysti yhdessä tuon Viron rannikon kanssa, niin täällä pystyttiin aika tehokkaasti sulkemaan toi Suomenlahti ja puolustamaan sitten Leningradia eli nykyistä Pietaria. Ja toisaalta sitten, koska tämä on raskaan tykistön kantaman päässä Helsingin keskustasta, niin pystyttiin luomaan myös aika tehokas pelote Suomea kohtaan, jos suomalaiset olisi alkanut aiheuttaa neuvostoliittolaisten mielestä ongelmia. No, maailma sitten muuttui ja erityisesti ohjusten kehittymisen myötä niin tämä alue menetti sen alkuperäisen sotilaallisen tarkoituksensa Neuvostoliitolle ja siitä oikeastaan tuli vain taloudellinen rasite. Niinpä jo 11 vuoden jälkeen, eli vuonna 1956, tämä alue palautettiin takaisin Suomelle ja suomalaiset pääsivät muuttamaan takaisin omille kotikonnuilleen. Ainakin nyt 3 bunkkerirauniolla olisi tänään tarkoitus käydä ja varmaan nähdään vähän juoksuhautojakin tuossa matkan varrella, että ei muuta kuin tulkaapa mukaan reissuun. Täällä on erityisesti näin marraskuuksi niin todella hieno puolipilvinen aurinkoinen keli ja koko viikon on ollut todella harmaata, niin on kyllä virkistävää nähdä tuo auringonvalo taas pitkästä aikaa. Että tosi hieno keli osui kyllä tämän reissun kohdalle. Tähän oli pakko ihan hetkeksi pysähtyä sekä tarkkailemaan maisemia että tasaamaan vähän hengitystä tuon jyrkän mäen nousun jälkeen, mutta tässä on siis kyllä tämän alkumatkan osalta ihan kirkkaasti hienoimmat maisemat. Ihan tässä järven rannassa on tämmönen jyrkkä, melkein pystysuora pudotus tonne Meikojärveen ja tässä on kelottunutta mäntyä ja tommoista käkkyrämäntyä. Tässä tulee aika mukavasti tommonen erämaa järvimäinenkin fiilis. Tuulta täällä jonkun verran on kyllä, että muutenhan kelissä ei ole mitään valittamista. No niin, nyt tultiin tämmöiseen isompaan polkujen risteykseen ja tää varsinainen Meikojärven kierros jatkuu tonne oikealle ja sinne mäkin lähden sitten menemään myöhemmin, mutta tässä vaiheessa mä kurvaan tonne vasempaan haaraan. Siellä päin pitäisi olla kohtuullisen matkan päässä ensimmäinen bunkkeriraunio. Täältä löytyi tämmönen pieni rämesuoja. Itse asiassa tämän
suon takana oikealla, niin pitäisi olla semmoinen kallioharjanne, josta se bunkkeri löytyy. Että täytyy lähteä tuolta etsimään, jos löytyisi vähän kuivempaa lenkkiä, kun ei tullut noin kumisaappaat mukaan. No joo, pääsin mä siedettävän kuivin jaloin ton takana näkyvän suon poikki. Pikkasen vasen jalka meinas hörpätä, mutta ei mitään vakavampaa. Eli nyt ollaan sitten tämmöisen kallioharjanteen laidalla ja jossain päin täällä pitäisi löytyä niitä bunkkerin raunioita. Että ei muuta kuin mä lähden tuosta epämääräistä polkua pitkin eteenpäin ja eiköhän se sieltä jostain löydy. Vähän pitemmällä se oli kuin mitä muistin. Joskus vuosia sitten on kerran täällä tullut käytyä, mutta aika yhtäkkiä se sitten tuli tuosta kalliosta loppujen lopuksi vastaan. Ja kyllä täältä ihan selvästi on vielä tunnistettavissa jälkiä tuosta bunkkerista. Täytyy lähteä katsoa vähän tarkemmin, että mahtaako sinne päästä mistään kautta sisälle enää. Joo, täältä takaahan se sisäänkäynti löytyy ja tuosta pintapuolisesti näyttää olevan vielä aika hyvässä kunnossakin, eli täytyy nyt käydä kokeilemassa, miten pitkälle tonne sitten mahtaa päästä ryömimään tonne putkeen. Sen verran ahtaalta toi sisäänkäynti kuitenkin näyttää, että mä nyt kokeilen tuon kuvaamiseen vähän uutta kikkaa, jonka mä jossain näin tämmöisiä lähinnä action-painotteiseen touhuun kylläkin, mutta eikä sitä tähänkin voi kokeilla. Eli mä laitan tän GoPro mulle suuhun näin päin. Ääni voi olla vähän sitten mitä sattuu, mutta katsotaan miten toi selostaminen onnistuu kamerasuussa. Aika varovasti tänne saa kyllä mennä, kun nämä kivet liikkuu. No joo, pakko tunnustaa, että meikäläisen pituudella ja kohtalaisen rajoitetulla notkeudella niin ei tonne kyllä kauhean pitkälle viitti lähteä edes tongeksimaankaan. Eli kyllä tonne jonkun matkaa konttaamalla pääsis, mutta näyttää kyllä vahvasti siltä, että läpi ei pääse tonne pitemmälle. Et sieltä on kyllä rakenteet sortunut, mutta täytyy käydä sitten kurkistamassa tuolta toista kautta, että mihin asti sieltä pääsee. No joo, täällä sitä ollaan, niin kyllä tässä on ihan mukavasti tilaa tässä ylhäällä vielä, mutta ei tonne kyllä hirveästi tee mieli, mutta kyllä mä nyt varmaan kurkkaamassa käyn niin pitkälle, kun tonne meikäläinen mahtuu taipumaan. Melko tarkkanahan täällä saa kyllä koko ajan olla. Täällä on tämmöisiä aika teräviä betoniteräksen päitä. Varsinaisestihan tätä ei ole mitenkään kunnostettu turistikohteeksi, eli se on tietenkin syytä ottaa huomioon, kun täällä pyörii. Joo, tähän asti täällä pääsee ja tossa on tosiaan toimista mentäisi sinne sisäänkäynnille, mutta nyt ei kyllä mennä oikein mihinkään täältä. Käsin tosta on johonkin välihuoneeseen luukku. Tuolla on varmaan joku ilmastointiputki tai vastaava. Tässä nyt hirveästi tän enempää nähtävää taida tällä kertaa olla tässä ensimmäisessä kohteessa, mutta on täällä kuitenkin yllättävän paljon säilynyt vielä
rakenteita. Yli 60 vuotta on aikaa siitä, kun täältä on lähetty ja nämä rakenteet räjäytetty. Tänne asti tämä nyt suunnilleen pääsi. Ei kovin pitkälle. Tämmöinen oli ensimmäinen bunkkeri. Se on nyt suunnilleen tongittu siinä määrin, mitä sinne pääsee tai mitä ainakaan meikäläinen sinne pystyy ja arvaa luikerella tällä kropalla. Mutta ihan mielenkiintoinenhan tämäkin tässä suonlaidassa oli. Sinne se on kallio louhittu ja betonia terästä perään. Niin olisi se siinä jonin verran vastusta tuonut, jos olisi koetukselle joutunut. Ei mitään, nyt on vähän pitempi taival seuraavaksi edessä. Ne on siellä Meekojärven melkein päässä nämä 2 muuta kohdetta. Niin mä lähden tästä auringon saattelemana marssimaan sinne päin. Joo, nyt ollaan tämmöisessä aika mielenkiintoisessa vanhassa harvassa järvenrantakuusikossa. Jos mä nyt oikein muistan, niin jossain täällä päin vähän matkaa eteenpäin niin pitäisi löytyä jäänteitä noista vanhoista juoksuhaudoista, mutta en kyllä tarkkaan sitä paikkaa muista ja täytyy vähän haeskella, mutta toivottavasti nyt en mene ohi tai ole jo kenties mennytkin ohi. No joo, tässä on varmaan selvimmät merkit juoksuhaudasta, mitä täältä nyt löytyy. Eli mä itekin olen nyt täällä haudan pohjalla ja tästä menee jonkun matkaa eteenpäin. Tommonen aika selvä oja ja sitten on tää maavalli tässä välissä ennen kuin avautuu näkymä tonne järvelle. Tuossa näkyy itse asiassa aika selvä tommonen ampumasyvennyskin tuonne järven suuntaan. Ja tätä hautaa kun seurataan, niin tuossa on vielä toinen, mikä on hiukan sortuneempi. Tuonne se sitten jatkuu tuota rantapolun viertä ja sitten häviää näkyvistä. Tuolta kulmasta voi jonkun matkaa päästä kenties eteenpäin. Tosin en tiedä pääseekö tuolta enää sitten pois, mutta tuolla metsässä näkyisi olevan toi varsinainen sisäänkäynti todennäköisesti tuolla, niin jos sieltä pääsis, niin se voisi olla ehkä kaikkein inhimillisin tapa kokeilla. Joo, täältähän tää tutun näköinen reikä taas löytyy.
näyttää vähän jopa väljemmältä kuin se edellinen, eli tänne saattaisi jopa päästä jonkun matkaa menemäänkin, mutta taas reppu pois selästä ja vähän varustetta ja kokeillaan. Tää näyttääkin ihan toisenlaiselta kuin mitä se edellinen. Tätä pääsee kyllä varsin mukavasti. Tässä on yksi iso kivi edessä, mutta sen jälkeen niin täällä on melkein kuin olisi parkettilattia. Roskiahan tännekin tietysti on tuotu, mutta tästä näkee itse asiassa aika hyvin tämän rakenteen. Täällä on ollut jonkunnäköinen sivuhuone, ammusvarasto tai mikä liekkää ollut. Tästä näkee ampuma-aukosta tuonne konekivääripesäkkeeseen. Ja sitten täältä periaatteessa jatkuu matka eteenpäin, mutta nyt se on aika tehokkaasti kyllä meiltä blokattu. Tuolta kuitenkin päivänvaloa näkyy, eli täältä niin kuin periaatteessa pääsee läpi astikin. Tuossa kokeilen näiden kivien yli mennä. Joo, pääsin vielä niiden kivien yli. Täältähän tää nousee tänne kohti tätä KK-pesäkkeen aukkoa. Sinistä taivasta näkyy. Tää olikin ihan hyvä bunkkeri. Tänne pääsi mukavasti sisälle. Sellainen kokemus. Ei muuta kuin hiippailemaan pihalle. Tässä voisi melkein jo evästaukoa harkita pitävänsä. No joo, mä nöyryin nyt tekemään semmoisen jutun, mitä tosimies ei tietenkään ainakaan tutuissa maisemissa koskaan tee. Eli vilkasin vähän tuossa karttaa ja tilanne onkin nyt se, että tää oli vähän niin kuin bonuspunkkeri. Eli mä en ole vielä ihan siellä asti, mihin mä olin suunnitellut meneväni, joten en myöskään vielä ole nyt ihan ansainnut sitä evästaukoa, että lähdenkin tästä vielä lampsimaan eteenpäin ja toivottavasti löytyy vielä ainakin toinen niistä alunperin suunnitelluista bunkkereista, mutta ihan mukavahan tääkin oli, kun tänne pääsi noin hyvin liikkumaan tonne käytännössä ihan perukoille asti. Sitten vastaan pikkasen yllättäen yhtäkkiä, vaan olin tässä mäen tuntumassa ja täällähän löytyy ihan tutun näköistä rakennetta, eli konekivääripesäkkeen paikka ja poistumiskautta mikäli tarkkailuluukku ja sitten tuolla vähän kauempana takana näkyy suuaukko, mutta tässä käy vilkaisemassa, pääseekö tänne sisälle miten helposti. Rakenteellisesti nämä näyttää olevan ihan toistensa kopioita, eli täältä takaa on ensin pitkähkö, ehkä 5-6 metriä pitkä käytävä ja sitten se haarautuu siellä noihin muutamaan osastoon. Ehkä siinä edellisessä bunkkerissa nähtiin ne kaikista parhaiten, mutta tännekin nyt näyttää pääsevän, niin mä nyt käyn ainakin katsomassa. Täällä tulee melko totaalisen näköinen umpikuja vastaan. Vai tuleeko? No ei nyt ihan täys umpikuja. Kyllä tonne jos polvisuojat löytyy tai hirvittävää tetsaushalua, niin varmaan pääsis menemään jotenkuten, mutta
Kyllä se meikäläiselle on vähän ahtaanpuoleinen, mutta tuolta siis nousee se tarkistusluukku tai hätäpoistumistie, mikä lienee. Tästä päästä sitten sinne KK-pesäkkeeseen sisään. Se kyllä olisi jo ryömimisen paikka. En lähde yrittämään. Tässä on varmaan konekiväärimmiehille puolustautumista varten niin ampuma-aukko, jos joku pääsee täältä takakautta bunkkeriin. Joo. Mä päädyin tuossa semmoiseen ratkaisuun, että mulla on mukana aika kevyet eväät. Mä en ihan arvannut, että täällä näin kauan meniskään. Ja vatsa alkaa jo purnia aika lailla. Niin mä oon nyt kuitenkin 3 bunkkeria nähnyt, niin mä jätän sen toiseen kertaan sen viimeisen tuolta vielä vähän enempää. Ja rupeen etsimään tässä evästaukopaikkaa ja sitten pikkuhiljaa ehkä suuntaamaan tonne kotia kohti. Siellä lounas pikkuhiljaa varmaan odotteleekin. Jaha, eikö tässä ole aivan passeli eväspaikka tässä ihan järven rannassa. Tuulihan tästä tuivertaa, mutta mä en usko, että se nyt enää tässä tilanteessa kauheasti jaksaa haitata. Ei muuta kuin vähän sumppia kuksaa ja murua rinnan alla. Joo, varsin kelvollinen eväspaikka tääkin. Kyllä se nyt elämä rupeaa taas voittaa, kun sai pikkasen kahvia koneeseen. Vähän suolasta, mutta eiköhän tää reissu alan noin olla pikkuhiljaa paketissa, kun mä tuosta viimeiset kahvit vielä hörppään, niin sitten lähden marssimaan tonne parkkipaikkaa kohti. Tässä onkin vielä jonkunmoinen loppumarssi sitten edessä. Hyvä tuuri kävi kyllä kelin suhteen ja ihan mielenkiintoista oli tonkia noita bunkkereita. En ole näin paljon niitä käynyt katselemassakaan aiemmin. Kiitos kun katsoitte mukana ja toivottavasti nähdään taas seuraavilla kerroilla. Morjens!